Mulla on reititin. Mulla on 50 seteli. Oot sä niin rikas? Okei. Outs! Okei, no voit sä vähän ravistella sitä seteliä? Juu. Kovempaa? Okei, toi riittää. Onko sun reitittimessä jotain nappeja, mitä sä voisit painella? Joku on-off-nappi? Joo. Okei. Mitä sä voit edes tehdä setelillä? Voit sä rypistää se setelin? Haluatko sä, että mä rypistän 50 seteli? Joo, rypistät sen palloksi. En mä halua rypistää sitä. Okei, sun reititin. Ei kun rypistä se. En mä halua No, mä rypistän tätä kulmaa ihan vähän. En mä halua rypistää tätä kokonaan. Okei. Okei, kelpasko? Juu. Onko sun reititin semmonen muovinen? Juu. Voit sä raapia sitä pintaa vähän sun kynsillä? Okei. Voit sä pitää sitä 50 seteliä sun suun edessä ja puhaltaa siihen? Voin? Toi ei auttanut yhtään. Voit sä tiputtaa sun reitittimen tuohon lattialle? Joo. Okei. Mä veikkaan, että sul ei ole 50 seteli, vaan sulla on joku pienempi seteli. Okei. Mä veikkaan, että sul on reititin. Ei oo reititintä. Mitä sä oot imuutin? Mulla ei mennä pitää pokkaa. Holy